Raamattu mainitsee hänen historiansa vain muutamalla sanalla, mutta vaikutus on jättimäinen. Mies, joka ei kuollut, ei hautajaisia, ei ruumista, vain yksi arvoituksellinen lause. Jumala otti hänet pois. Kuka Eenok todella oli, miksi hänet otettiin elävänä, ja mitä hänen muinaiset kirjoituksensa sanovat enkeleistä, tuomiosta ja taivaan salaisuuksista. Tässä tarinassa on jotakin, mikä yhdistää menneisyyden lopun aikoihin. Pysy mukana loppuun asti, sillä yllättävin selitys ilmestyy vasta viimeisessä osassa, ja tilaa kanava kello aktivoituna jatkaaksesi syvimpien raamatullisten mysteerien tutkimista. Eenokin mysteeri. Mies, joka lakkasi olemasta kuolematta, 1. Mooseksen kirjan 5. luku, toistaa samaa rakennetta 8 kertaa peräkkäin. Syntyi, eli, siitti poikia, kuoli. Syntyi, eli, siitti poikia, kuoli. Toisto on lähes hypnoottista, kunnes yksi nimi keskeyttää kaiken. Eenok. 365 elinvuotta, eikä yhtäkään kirjattua kuolemaa. Vain yksi lause, joka on hämmentänyt tutkijoita vuosituhansia. Eikä häntä enää ollut, sillä Jumala otti hänet pois. Ei hautajaisia, ei hautaa, ei ruumista haudattavaksi. Se, mitä hänelle tapahtui, on edelleen yksi koko Raamatun suurimmista arvoituksista. Mutta ymmärtääksesi, miksi tämä katoaminen on niin hämmentävä, sinun on ensin ymmärrettävä kaava, jonka hän rikkoi. 1. Mooseksen kirjan 5. luku toimii Aadamin jälkeläisten sukuluettelona Seetin kautta, pojan, joka syntyi Aabelin tragedian jälkeen. Luettelo alkaa Aadamista itsestään, joka eli 930 vuotta ja siitti poikia ja tyttäriä ennen kuolemaansa. Sitten tulee Seet, joka eli 912 vuotta ja kuoli. Sitten Enos, 905 vuotta ja kuoli. Keenan, 910 vuotta ja kuoli. Mahalalel, 895 vuotta ja kuoli. Jered, 962 vuotta, pisin kirjattu elämä Metusalahin jälkeen ja kuoli. Huomaatko rytmin? Raamatun teksti rakentaa armottoman poljinnon. Jokainen patriarkka saa saman narratiivisen käsittelyn ikä ensimmäisen mainitun pojan siittämishetkellä, sen jälkeen eletyt vuodet, maininta muista pojista ja tyttäristä sekä lopullinen väistämätön tuomio. Kuolema esiintyy ehdottomana pisteenä toistuen 10 kertaa luvun aikana. On kuin kirjoittaja haluaisi syövyttää lukijan mieleen pakenemattoman totuuden. Kaikki kuolevat. Sillä ei ole väliä, kuinka monta vuosisataa he elävät. Sillä ei ole väliä, kuinka monta jälkeläistä he siittävät. Kohtalo on sama. Ja sitten tulee Eenok, 7. sukupolvi Aadamista lukien, Jeredin poika, Metusalahin isä. Teksti kertoo, että hän eli 65 vuotta ja siitti Metusalahin. Tähän asti kaikki noudattaa odotettua kaavaa, mutta seuraava jae muuttaa kaiken. Sen sijaan, että teksti kertoisi vain, kuinka monta vuotta hän eli sen jälkeen ja kirjaisi hänen kuolemansa, se esittelee ainutlaatuisen ilmaisun. Ja Eenok vaelsi Jumalan yhteydessä. Tämä lause esiintyy kahdesti vain 3 jakeen sisällä. Toisto ei ole vahinko. Kirjoittaja haluaa korostaa jotakin. Hän ei kuvaile vain uskoa tai kuuliaisuutta. Hebrealainen ilmaisu viittaa jatkuvaan läheisyyteen, vaeltamiseen, rintarinnan yhteyteen, joka ulottuu 300 vuoden ajalle Metusalahin syntymän jälkeen. 300 vuotta vaeltamista Jumalan kanssa. Ei kääntymyshetki, ei eristetty kokemus. 3 vuosisataa ylläpidettyä läheisyyttä. Mutta tässä herää ensimmäinen suuri kysymys. Mitä Jumalan kanssa vaeltaminen tarkoittaa käytännössä maailmassa, jossa ei vielä ollut pyhiä kirjoituksia, temppeleitä tai muodollisia käskyjä? Ja mikä tärkeintä, millaisessa maailmassa Eenok eli? Vastaus yllättää sinut. Kontekstilla on merkitystä. Eenok eli vedenpaisumusta edeltävänä aikana, aikakautena, jota Raamattu kuvailee yhä synkemmin sävyin. 1. Mooseksen kirjan 6. luku paljastaa, että ihmisen pahuus lisääntyi maan päällä ja että kaikki ihmisen sydämen ajatusten aivoitukset olivat kaiken aikaa ainoastaan pahat. Väkivalta levisi,
Moraalinen turmelus saavutti tasot, jotka saivat Jumalan katumaan ihmiskunnan luomista. Vedenpaisumus oli tulossa, ja Eenok eli juuri tässä turbulenssissa. Vedenpaisumusta edeltävä maailma oli radikaalisti erilainen kuin mikään myöhempi sivilisaatio. Väestö kasvoi nopeasti. Sukuluettelot osoittavat laajoja perheitä, joissa jokainen patriarkka siitti poikia ja tyttäriä vuosisatoja kestävän hedelmällisen elämän aikana. Tutkijat arvioivat, että ottaen huomioon äärimmäisen pitkäikäisyyden ja lisääntymisvauhdin, maan väkiluku on voinut nousta miljooniin tai jopa miljardeihin ihmisiin ennen vedenpaisumusta. Se oli täysi, meluisa, monimutkainen maailma ja hengellisesti tuuliajolla. Mutta on muutakin. Maininta Jumalan pojista ja ihmisten tyttäristä Mooseksen kirjan 6. luvussa lisää mysteerin ja pimeyden kerroksia tähän ajanjaksoon. Olipa tämän kohdan tarkka tulkinta mikä tahansa, langenneet enkelit, erilliset sukulinjat tai muu luenta, kuvattu lopputulos on yksiselitteinen. Siihen aikaan oli maan päällä jättiläisiä ja maa oli turmeltunut Jumalan edessä ja täynnä väkivaltaa. Tämä oli se ympäristö, jossa Eenok valitsi uida vastavirtaan. Mieti painetta, jota tämä edustaa. Emme puhu miehestä, joka eli uskonnollisessa yhteisössä, sellaisten ihmisten ympäröimänä, jotka jakoivat hänen arvonsa. Eenok vaelsi Jumalan kanssa keskellä sivilisaatiota, joka kulki vastakkaiseen suuntaan. Jokainen päivä oli valinta, jokainen vuosi vastarintaa. 300 vuotta uskollisuutta vihamielisessä ympäristössä ei ole vain vaikuttavaa, se on lähes käsittämätöntä. Ja tämän valinnan inhimillistä hintaa harkitaan harvoin. Eenok kohtasi todennäköisesti sosiaalista eristyneisyyttä. Kulttuurissa, jota hallitsi väkivalta ja Jumalan hylkääminen, vastakkaiseen suuntaan vaeltavaa ei juhlittu, hänet marginalisoitiin. Mieti keskeytyneitä keskusteluja, kutsuja, joita ei enää tullut, halveksuvia tai ymmärtämättömiä katseita. 300 vuotta ei ole vain teologinen luku. Ne ovat aamuja, jolloin herätään samaan valintaan. Ne ovat öitä, jolloin mennään nukkumaan uuden hiljaisen vastarinnan päivän jälkeen. Ne ovat vuosikymmeniä, jolloin nähdään enemmistön seuraavan helpompaa tietä, kun itse pysytään kapealla polulla. Ja oli myös perhe huomioitavana. Eenok siitti Metusalahin 65-vuotiaana ja jatkoi sen jälkeen poikien ja tyttärien saamista. Millaista oli kasvattaa lapsia moraalisesti vararikkoisessa maailmassa, samalla kun yritti välittää arvoja, joita ympäröivä kulttuuri halveksi? Millaista oli suojella lasten mieltä ja sydäntä keskellä sivilisaatiota, joka syöksyi kohti kuilua? Raamattu ei vastaa näihin kysymyksiin, mutta ne leijuvat tekstin yllä. Eenokin uskollisuus ei tapahtunut tyhjiössä. Se tapahtui keskellä todellista elämää, todellisten vastuiden ja todellisten paineiden keskellä. Mutta nyt tulee yksityiskohta, joka muuttaa kaiken. Vedenpaisumusta edeltävien patriarkkojen pitkäikäisyys luo todellisuuden, jota on vaikea kuvitella. Aadam oli vielä elossa, kun Eenok syntyi. Ensimmäinen ihminen, se joka oli vaeltanut Edenissä, joka oli kuullut Jumalan äänen suoraan, joka kantoi muistoa kadotetusta paratiisista, tämä mies oli Eenokin aikalainen. Itse asiassa Aadam kuoli vain 57 vuotta ennen kuin Eenok otettiin pois. Tämä tarkoittaa, että Eenok on voinut kuulla suoraan Aadamilta puutarhasta, lankeemuksesta ja lunastuksen lupauksesta. Mieti tämän perinnön painoa. Eenok ei tuntenut Jumalaa vain kaukaisen suullisen perinteen kautta. Hänellä oli pääsy suoriin todistajiin ihmiskunnan historian perustavista tapahtumista. Ja silti, keskellä sukupolvea, joka hylkäsi tämän perinnön, hän valitsi vaeltaa Jumalan kanssa. Teksti ei kerro yksityiskohtaisesti, miten tämä vaellus ilmeni ulkoisesti. Ei ole merkintöjä uhreista, rakennetuista alttareista tai pidetyistä saarnoista. Narratiivinen hiljaisuus on tarkoituksellista, koska keskiössä eivät ole näkyvät teot, vaan näkymätön suhde. Eenokia ei esitellä sen perusteella, mitä hän teki, vaan sen perusteella, kenen kanssa hän vaelsi. Ja sitten tulee jae, joka muutti tämän patriarkan vuosituhantiseksi arvoitukseksi. Ja Eenok vaelsi Jumalan yhteydessä,
eikä häntä enää ollut, sillä Jumala otti hänet pois. Eikä häntä enää ollut. Käännös voi vaihdella, jotkut versiot sanovat, hän lakkasi olemasta, mutta merkitys pysyy samana. Eenok ei kuollut, ainakaan samalla tavalla kuin kaikki muut patriarkat kuolivat. Teksti välttää tietoisesti vakiokaavaa. Eenokin kohdalla ei lue ja hän kuoli. On vain tämä mystinen ilmoitus, että Jumala otti hänet pois. Miten se tapahtui? Teksti ei selitä. Oliko se näkyvä taivaaseen astuminen, muiden todistama? Oliko se äkillinen katoaminen, joka jätti perheen ja tuttavat hämmennyksiin? Oliko jokin merkki, jäähyväiset, jokin yliluonnollinen tapahtuma, joka merkitsi tuota hetkeä? Raamattu ei yksinkertaisesti kerro. Tämä hiljaisuus luo tyhjiön, jota lukijat ja tutkijat ovat yrittäneet täyttää vuosituhansia, mutta ehkä hiljaisuus on osa viestiä, koska painopiste ei ole poistumisen mekanismissa, vaan syyssä. Eenok otettiin pois, koska hän vaelsi Jumalan kanssa. Läheisyys tuotti tuloksen, jota mikään inhimillinen saavutus ei voisi saavuttaa. Mutta Uusi testamentti paljastaa jotakin lisää. Hebrealaiskirjeen 11. luvussa, niin kutsutussa uskonluvussa, Eenok esiintyy yhtenä suurimmista esimerkeistä luottamuksesta Jumalaan. 5. jae toteaa, uskon kautta otettiin Eenok pois, ettei hän kuolemaa näkisi, eikä häntä enää löytynyt, koska Jumala oli ottanut hänet pois. Sillä ennen poisottamistaan hän oli saanut todistuksen, että hän oli otollinen Jumalalle. Kiinnitä huomiota tähän viimeiseen osaan. Tästä tekstistä nousee 3 ratkaisevaa tietoa. Ensimmäinen. Poisottaminen oli uskonteko, ei vain mielivaltainen etuoikeus. Toinen. Eenokia ei kirjaimellisesti löydetty sen jälkeen, ihmiset etsivät häntä eivätkä löytäneet. 3. Ennen kuin hänet otettiin pois, hän oli jo saanut todistuksen siitä, että hän oli otollinen Jumalalle. Tämä viittaa jonkinlaiseen jumalalliseen vahvistukseen hänen elämänsä aikana, sisäiseen varmuuteen tai kenties jopa suoraan hyväksynnän viestiin. Hebrealaiskirjeen kirjoittaja jatkaa lausumalla, joka toimii tulkinta-avaimena. Mutta ilman uskoa on mahdoton olla otollinen, sillä sen, joka Jumalan tykö tulee, täytyy uskoa, että Jumala on ja että hän palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Eenok etsi, Jumala palkitsi. Poisottaminen oli korkein palkinto, lankeemuksesta lähtien koko ihmiskunnan yllä painaneen kuolemantuomion kumoaminen. Mutta Eenok ei ollut vain hiljaisen yhteyden mies. Juudan kirje Uudessa testamentissa paljastaa hänen elämästään toisen ulottuvuuden, jota harvat tuntevat. Jakeet 14 ja 15 lainaavat Eenokin nimiin luettua profetiaa. Katso, Herra tulee tuhansine pyhineen pitämään tuomiota kaikille ja rankaisemaan kaikkia jumalattomia kaikista heidän jumalattomista teoistaan, joita he jumalattomuudessaan ovat tehneet, ja kaikista niistä karkeista sanoista, joita nuo jumalattomat syntiset ovat häntä vastaan puhuneet. Tämä lainaus muuttaa Eenokin hiljaisesta mietiskelijästä äänekkääksi profeetaksi. Hän ei vain vaeltanut Jumalan kanssa, hän julisti jumalallista tuomiota. Kasvavan jumalattomuuden aikana Eenok julisti, että oikeudenmukaisuus tulisi, että Herra ilmestyisi pyhiensä kanssa, että jumalattomat joutuisivat tilille. Kuvittele rohkeutta, jota tämä julistus vaati. Eenok eli maailmassa, jossa väkivalta ja turmelus olivat normi. Jumalallisen tuomion ilmoittaminen ei ollut suosittu viesti. Se ei tuonut seuraajia tai ihailijoita. Se toi todennäköisesti vihamielisyyttä, hylkäämistä, kenties jopa uhkauksia. Ja silti hän pysyi lujana. 300 vuotta. Juudan kirjeessä mainittu profetia herättää kysymyksen lähteistä. Mistä raamatullinen kirjoittaja otti tämän lainauksen? On olemassa muinainen teksti, joka tunnetaan nimellä Eenokin kirja, säilynyt pääasiassa etiopialaisessa perinteessä, joka sisältää tämän kohdan lähes sana sanalta. Tämä kirja ei kuulu useimpien kristillisten ja juutalaisten perinteiden hyväksymään raamatun kaanoniin, mutta se kiersi selvästi Uuden testamentin aikoina ja oli pyhien kirjoittajien tuntema. Eenokin kirja laajentaa dramaattisesti raamatullista narratiivia.
Se kuvailee yksityiskohtaisia taivaallisia näkyjä, matkoja taivaiden halki, paljastuksia langenneista enkeleistä, joita kutsutaan vartijoiksi, profetioita lopun ajoista ja kuvauksia jumalallisesta tuomiosta. Tämän tekstin mukaan Eenok vietiin taivaaseen ja hän sai tietoa kosmisista mysteereistä ennen kuin palasi välittämään ne ihmiskunnalle. Riippumatta siitä, miten tämän ulkoraamatullisen materiaalin auktoriteettia arvioidaan, se osoittaa jotakin tärkeää. Eenokin hahmo valtasi uskonnollisen mielikuvituksen syvällä tavalla. Hänen mystinen katoamisensa avasi tilaa spekulaatiolle, kehittelylle ja kunnioitukselle. Hänestä tuli jumalallisen, yhteyden, ylivertaisen tiedon ja muuttuneen kohtalon symboli. Mutta palatessa kanoniseen tekstiin, se mikä jää jäljelle on voimakkaampaa juuri siksi, että se on yksinkertaisempaa. Eenok vaelsi Jumalan kanssa. Eenok oli otollinen Jumalalle. Jumala otti Eenokin. 3 väitettä, jotka tiivistävät kokonaisen elämän ja osoittavat totuuksiin, jotka ylittävät hänen aikakautensa. Ja tässä kuvaan astuu toinen henkilö, joka jakaa saman mystisen kohtalon. Raamatun historiassa vain yksi toinen henkilö koki jotakin vastaavaa, profeetta Elia. Toisen kuninkaiden kirjan 2. luvussa Elia temmattiin taivaaseen tuulispäässä, tulisten vaunujen ja hevosten saattamana, opetuslapsi Elisan katsellessa. Ero on yksityiskohdissa. Elian tempaaminen oli todistettu dramaattinen ja spektaakkelimainen. Eenokin tempaaminen pysyy hiljaisuuden peitossa. Molemmat kuitenkin jakavat poikkeuksellisen kohtalon. He eivät kokeneet tavallista kuolemaa. Juutalainen ja kristillinen perinne on yhdistänyt nämä 2 miestä merkittävillä tavoilla. Profeetta Malakia Vanhan testamentin viimeisessä kirjassa lupaa, että Jumala lähettää profeetta Elian ennen Herran suurta ja peljättävää päivää. Jotkut tulkitsijat spekuloivat, että sekä Eenok että Elia palaavat historian lopputapahtumien aikana, mahdollisesti ilmestyskirjan 11. luvussa kuvattuina 2 todistajana, 2 profeettana, jotka julistavat totuutta 1260 päivän ajan, ennen kuin heidät tapetaan ja he nousevat kuolleista. Tämä tulkinta, vaikka se ei ole yksimielinen, osoittaa kuinka Eenokin ja Elian poisottamiset synnyttävät teologista pohdintaa vielä vuosituhansia myöhemmin. Miksi Jumala valitsi nämä 2 miestä tähän ainutlaatuiseen kohtaloon? Raamattu ei tarjoa järjestelmällistä selitystä, mutta kaavoja nousee esiin, kun tarkastellaan heidän elämäänsä. Molemmat elivät yleisen luopumuksen aikoina. Molemmat pysyivät uskollisina keskellä kulttuurista hylkäämistä. Molemmat julistivat epäsuosittua totuutta, ja molemmat kokivat sellaista läheisyyttä Jumalan kanssa, joka erotti heidät aikalaisistaan. Kiinnitän nyt huomiota tähän seuraavaan yksityiskohtaan, sillä se kätkee profetian nimen sisään. Kontrasti Eenokin ja hänen poikansa Metusalahin välillä lisää uuden kerroksen mysteeriin. Metusala, eli pidempään kuin kukaan muu Raamattuun kirjattu ihminen, 969 vuotta. Ja kuoli. Kuoleman välttäneen miehen poika, eli historian pisimmän elämän, mutta ei välttänyt yhteistä kohtaloa. Äärimmäinen pitkäikäisyys ei toistanut isän lopputulosta, koska kyse ei ollut eletystä ajasta, vaan siitä, miten aika elettiin. Mutta nimi Metusala kantaa salaisuutta. Joidenkin etymologisten tulkintojen mukaan se voi tarkoittaa, kun hän kuolee, se lähetetään, tai hänen kuolemansa tuo. Tutkijat huomauttavat, että laskemalla ikävuodet raamatullisesta tekstistä Metusala kuoli täsmälleen vedenpaisumuksen vuonna. Jos nimen tulkinta on oikea, Eenok itse profetoi poikaansa nimetessään tulevasta tuomiosta. Jokainen vuosi, jonka Metusala eli, oli yksi lisävuosi jumalallista kärsivällisyyttä. Hänen poikkeuksellisen myöhäinen kuolemansa heijasti Jumalan armoa tuomion lykkäämisessä. Mutta kun hän lopulta kuoli, vedet tulivat. Tämä mahdollisuus muuttaa Eenokin paitsi sanojen profeetaksi, myös profeetaksi oman perheensä kautta. Pojan nimi oli jatkuva muistutus tulevasta tuomiosta
ja nykyisestä armosta. Millaista olisi elää tämän tietoisuuden kanssa? Tietää, että poikasi kuolema merkitsisi aikakauden loppua. Jatkaa vaeltamista Jumalan kanssa samalla kun seurasi maailman vajoamista yhä syvemmälle turmelukseen, tietäen, että vedenpaisumus oli väistämätön. Ehkä tämä jännite selittää, miksi Jumala otti hänet pois. Eenokin ei tarvinnut todistaa tuomiota, jonka hän oli ilmoittanut. Hänen työnsä oli valmis. Hänen viestinsä oli toimitettu. Hänen vaelluksensa oli saavuttanut lopullisen päämäärän, ei kuolemaa, vaan Jumalan välittömän läsnäolon. 365 elinvuoden symboliikka herättää myös huomiota. Tekstissä, jossa patriarkat elävät rutiininomaisesti, yli 9 vuosisataa Eenokilla on lyhyin elämä, mutta luku vastaa täsmälleen täyden aurinkovuoden päiviä. Jotkut tulkitsijat näkevät tässä täydellisyyden symbolin, ei pitkäikäisyyden, vaan täyteyden merkityksessä. Eenokin elämä, vaikka vuosissa lyhyempi, oli merkitykseltään täydellinen. Jokainen hänen vuosiensa päivä edusti kokonaista yhteyden sykliä. Juutalainen perinne kehitti monenlaisia tulkintoja Eenokista. Jotkut lähteet yhdistävät hänet taivaalliseen hahmoon nimeltä Metatron, ylin enkeli, joka palvelee jumalallisen valtaistuimen edessä. Toiset näkevät hänet taivaallisena kirjuriin, joka kirjaa ylös ihmiskunnan teot. Nämä kehitelmät, vaikka ne ovat Raamatun tekstin ulkopuolella, osoittavat, kuinka uskonnollinen mielikuvitus yritti täyttää pyhien kirjoitusten hiljaisuuden jättämän tyhjiön. Mutta kristilliselle teologialle Eenok toimii vielä voimakkaampana asiana, tyyppinä, esikuvana tulevista todellisuuksista. Hänen poisottamisensa ennakoi seurakunnan tempausta, jota Paavali kuvailee ensimmäisessä tessalonikalaiskirjeessä, luvussa 4. Siellä apostoli toteaa, että ne uskovat, jotka ovat elossa Kristuksen palatessa, temmataan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin kokematta kuolemaa. Se, mitä tapahtui Eenokille yksilönä, osoittaa siihen, mitä tapahtuu kollektiivisesti. Samalla tavalla Eenok esikuvaa ylösnousemusta. Vaikka hän ei teknisesti kuollut ja noussut kuolleista, hänen poisottamisensa osoittaa, että fyysinen ruumis voidaan muuttaa ja viedä Jumalan läsnäoloon. Tämä ennakoi lupausta kirkastetuista ruumiista, kuolevaisuudesta, joka pukeutuu kuolemattomuuteen, ja lopullisesta voitosta kuolemasta. Hebrealaiskirjeen kirjoittaja asettaa Eenokin galleriaan, johon kuuluvat Abel, Noa, Abraham, Saara, Mooses ja muut uskon sankarit. Mutta heidän kaikkien joukosta vain Eenok vältti kuoleman. Abel murhattiin. Abraham kuoli korkeassa iässä. Mooses kuoli Nebon vuorella. Kaikki muut uskon jättiläiset kulkivat kuoleman varjon laakson halki. Eenok vaelsi toisen laakson halki suoraan valoon. Tämä ei vähennä muiden arvoa. Päinvastoin se korostaa Eenokin ainutlaatuisuutta. Hän ei ollut uskollisempi kuin Abraham. Hän ei ollut Jumalan käytössä enemmän kuin Mooses. Hänen poikkeuksensa ei osoita moraalista ylemmyyttä, vaan erityistä jumalallista tarkoitusta. Jumala valitsi osoittaa Eenokin kautta mahdollisuuden, joka paljastuisi täysin vasta Kristuksessa. Kuolema ei ole pakollinen. Kun Jeesus sanoi, minä olen ylösnousemus ja elämä, joka uskoo minuun, se elää, vaikka olisi kuollut. Eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Hän laajensi sitä, mitä Eenok oli kokenut, pienoiskoossa. Tuon muinaisen patriarkan poisottaminen oli siemen. Kristuksen lupaus on täysikasvuinen puu. Johanneksen evankeliumi kertoo Jeesuksen todenneen, että Abraham halajoi nähdä hänen päivänsä, ja hän näki sen ja riemuitsi. Jos Abraham näki vilauksen Kristuksesta lupausten kautta, kuinka paljon enemmän Eenok, joka vaelsi Jumalan kanssa niin läheisesti, olisi havainnut lunastussuunnitelman, joka avautuisi vuosisatojen saatossa. Eenokin tarinan käytännön sovellus kulkee halki aikakausien. Missä tahansa sukupolvessa on niitä, jotka uivat vastoin kulttuurista virtaa, jotka säilyttävät uskollisuuden, kun enemmistö hylkää sen, jotka valitsevat läheisyyden Jumalan kanssa, kun maailma tarjoaa loputtomia häiriötekijöitä. Eenok osoittaa, että tämä valinta
ylläpidettynä ajan saatossa, tuottaa tuloksia, jotka ylittävät inhimillisen logiikan. Kyse ei ole kuoleman välttämisestä tavoitteena. Suurin osa uskovista halki historian on kulkenut kuoleman kautta ja kohdannut Jumalan toisella puolella. Pointti on toinen. Vaelluksen laatu merkitsee enemmän kuin sen kesto, askelten suunta merkitsee enemmän kuin niiden määrä. Eenok eli vähemmän aikaa kuin poikansa, pojanpoikansa, isänsä ja isoisänsä. Mutta hänen elämänsä tuotti jotakin, mitä heidän elämänsä ei tuottanut. Tekstin hiljaisuus yksityiskohdista opettaa myös. Emme tiedä, miten Eenok rukoili. Emme tiedä, mitä uhreja hän toi. Emme tiedä, miten hän käsitteli perheellisiä tai sosiaalisia paineita. Tämä yksityiskohtien puute estää meitä muuttamasta hänen tarinaansa toistettavaksi kaavaksi. Ei ole olemassa metodia poisotetuksi tulemiseen, on vain yksi suunta, vaeltaa Jumalan kanssa. Eikä tämä vaellus ole mystistä siinä mielessä, että se olisi saavuttamatonta. Käytetty hebrean verbi halak on tavallinen, arkipäiväinen. Se tarkoittaa yksinkertaisesti kävelemistä, vaeltamista, menemistä. Sama sana kuvailee Abrahamia vaeltamassa luvatussa maassa, israelilaisia vaeltamassa erämaassa, tavallisia ihmisiä menemässä paikasta toiseen. Eenok ei levitoinut, hän ei elänyt transsissa. Hän käveli, askel kerrallaan, päivä kerrallaan, 300 vuoden ajan. Johdonmukaisuus on ihme ennen ihmettä. Kuka tahansa voi kokea hengellisen palon hetken. Harvat ylläpitävät kokonaisen elämän kestävää yhteyttä. Eenok ylläpiti. Ja lopulta poisottaminen oli yksinkertaisesti luonnollinen jatkumo vaellukselle, joka ei koskaan keskeytynyt. Hän vaelsi Jumalan kanssa maan päällä. Hän jatkoi vaeltamista Jumalan kanssa ikuisuudessa. Kuolema olisi ollut tarpeeton keskeytys. Eenok eli ennen vedenpaisumusta, ennen lakia, ennen profeettoja. Mutta hänen tarinansa osoittaa johonkin, mikä paljastuisi täysin vasta vuosisatoja myöhemmin. Kun Jeesus julisti, ettei se, joka uskoo häneen, näe iankaikkista kuolemaa, hän kaikui sitä, mitä oli jo tapahtunut tuolle hiljaiselle patriarkalle. Eenokin poisottaminen ei ollut vain eristetty tapahtuma, se oli esimaku. Ihmiskunnan historian alkuun istutettu merkki siitä, ettei kuoleman tarvitse olla lopullinen kohtalo, ja ehkä juuri siksi hänen elämänsä kirjattiin niin harvoilla sanoilla, koska pointti ei koskaan ollut se, mitä Eenok teki, se oli se, mitä Jumala teki hänelle, ja mitä Jumala edelleen lupaa tehdä niille, jotka Eenokin tavoin valitsevat vaeltaa hänen kanssaan. 365 vuotta. Kokonainen elämä, jota ei mitattu näkyvillä saavutuksilla, vaan näkymättömillä askelilla Luojan rinnalla.